nice to be here in Kallio. Kallio is a crazy place. I live here. It's seriously intense. I mean, you guys got all these bars and these Thai massage places, and the people on the street, you can't tell if they're drunk or on drugs. And my friends, they ask me, why do you live in Kallio? And I say, well, because there's all these bars and these Thai massage places, and you can't tell if people are drunk or on drugs. Yeah, I came from California. I've been here about 15 years now. And the first question that everybody wants to know is, why? And I always give them the same answer. It's because I like the language and the weather. I'm not kidding. I love winter. Winter rules. Winter made you who you are today. Your ancestors, if they didn't wake up in the morning and go, oh, time to get to work, winter's coming. They're probably not your ancestors today. They didn't live through the winter. Winter made you who you are. You have evolutionary pressure. Winter turned you white. What the hell was evolution thinking? I mean, skin that blends in with snow only works when you're naked. I don't really know what it was thinking there, but maybe it has a future plan. It's going to be useful. Don't worry. Winter. You guys fight a winter every year, and it brings you together. Nothing brings people together like a common enemy. It's true. Even today, even though the war isn't any longer life or death or anything like that, you can still complain to anybody about the weather. Anybody. They're going to agree. Yeah, Oscar Kelly. And you can put it. Winter is the perfect martyr. It takes all your bullshit. You ever walking down the street thinking about somebody you fucking love to shove their face in, that you kick the snow and some ice and it gets destruction and you feel better? Winter soaks up all the pain you want to take it, give it, and like Jesus, it melts away in the springtime into forgiveness. I have found religion. I believe in winter. Other reason I like Finland, teidän kieli on niin kaunis. Siis oikeasti teidän kieli on niin kaunis, mulla on pakko nyt sitä raiskattaa. Jotkut sanoo, että Suomessa ketään ei puhu mitään. Se menee niin kuin yksi ihminen voi sanoa yksi sana koko päivän aikana. Syy on, että vittu sanoo niin pitkään. Se kestää koko päivää. Ja siis oikeasti, se on se ainoa kieli, mistä mä tunnen, että sä voit alkaa sanoa jotain ja henki loppuu ennen kuin sana ja joku puhuu sitä. Siis tää on pakko olla se ainoa paikka. If you black out when you're talking, then your language probably has too long words. Ja teidän kieli vaikuttaa teitä. Mun mielestäni suomen kieli aiheuttaa masennusta. Oikeesti, ei se niinku taholla, että se olisi sanarakenne, mutta se on se tapa, mitä te lausaat sen. Se ensimmäinen osa sanassa on aina se kovin osa. Ja sitten se loppuu vähän hiljaisempaa. Se ensimmäinen sana lauseessa on aina se kovin sana. Ja sitten joka sana sen jälkeen pitää olla pikkasen hiljaisempaa. Se vähän kuulostaa niin kuin se parasta on tappanut, joo, ja nyt me ollaan vain täällä elämässä siihen asti, että me kuolee. Se kuulostaa vähän niin kuin sä kuuntelet joku urheilujoukkue ja siellä on tapahtunut jo ja joutuu kuitenkin katsoa sitä loppuun, koska sä takat sitä joukkueeseen. Mun suosikin osa suomen kieli on, että se on seksiton. Teillä on tämmönen sana, hän. Sä pystyt puhumaan ihmisestä, hän. Se oli mies tai nainen, se tekee hyvän duunin, se tekee huonon, niin se ei silloin ole mitään siellä sanottu. Muita kielessä, siis joka ikinen sana, pane. Joka ikinen sana on mies vai nainen vai jotain transvestiitti. Suomessa joka sana on transvestiitti. Siis mun mielestä se tekee sitä, että naiset on helpompi saada tasavaltaa täällä Suomessa kuin muualla maailmaa. Teillä ei ole pakko taistella mihinkään kieli vastaan. Ei se kuulosta outo nainen homo. Mutta onko se mennyt vähän liian pitkälle? Eikö jollekin se kuulostaa hauska nainen homo? Mutta siis se menee ehkä vähän liian pitkälle. Kuka pitäisi päästä mun pyykiin? Why did I come to Finland? Siis kaikki kysyy, ja jotkut joku on jaksanut kuuntelemaan toi koko pala,
pala läpi. Mä olo tietä enempää. Joskus ne kysyy, mitä mä en tykkää Suomessa, mitä on se huonon osi. Mä aina sanon sama, keli ja kieli. Kiitos! Mikä on? Hauska mies. Otan lavalle